Tämän tempun nimi on Geysir. Ja se on sellainen erityinen huomattava, että tämä koe kannattaa vanhemman näyttää. Työ kannattaa tehdä tiskialtassa tai vadissa. Varoittava etiikka. Tähän tarvitaan 0,5 litraa limsapullo, 0,5 desilitraa etikkaa, 4 ruokalusikallista ruokasoodaa, vettä, tiskiainetta, lusikka ja mitta-astinsarja. Työohje. Laitetaan pulloon 4 desilitraa kuumaa vettä, lisätään ruokasooda, loraus tiskiainetta, sekoitetaan varovasti. Laitetaan pullo vatiin tai tiskialtaaseen, kaavetaan etikka nopeasti pulloon. Ole nopea, sillä Geysir purkautuu välittömästi etikan lisäyksen jälkeen. Ensin käytetään pulloon noin 4 desilitraa kuumaa vettä, lisätään ruokasooda ja loraustiskittä, sekoitetaan varoen. Joo, ja sinne laitetaan sitten kuumaa vettä se 4 desilitraa karhupullo. Ja sitten vähän hieman lisää. Vähän korkeampi. Sinne pitää mahtua se tiskiaine ja etikkakin. Kiitos, nyt. Sitten laitetaan ruokasoodaa. Tiskikielä tuosta. Ja kertakielä. Se hyvin pysyy vielä. Niin. Ja sitten tiskiaine. Loraus tästä sitä, kun se hieman rauhoittuu. Nyt tiedän, että taaksepäin. Joo. Hieman sekoittaa. Kaavetaan etikka nopeasti pulloon. Ole varovainen, sillä Geysir purkautuu välittömästi etikan lisäyksen jälkeen. Se on totta. Oi. Kato, se kävi nopeasti. Voidaan vähän lisätä tätä etikkaa ja kokeilla, että toimii. Vielä ei toimi. Se toimii. Kyllä, se jatkuu koko ajan vaan. Katsotaanpas. Pulkku vai pulkku? Ei oo lämmintä. Mihinkäs tämä perustaa tämä ilmiö? Hiilidioksidin vapautumista. Niin. Mistä me saatiin sitä hiilidioksidia kehitettyä? Kun sekoitettiin etikkaa ja leivinjauhtoa tai ruokasoodaa. Ruokasooda, kyllä. Niin. Ja minkä takia sinne käytetään sitten sitä kuumaa vettä? Geysir on yleensä kuuma ja... minä en kyllä osaa sanoa. Se nopeuttaa taas sitä reaktiota. Kyllä. Mm. Lämpö on yksi tekijä, joka nopeuttaa kemiallisia reaktioita. Kaikkiako?